No, minä olen Heikki Hautamäki Varpaisjärveltä ja saan olla armosta uskos Jeesukseen ja turvata häneen kaikessa. Että lähtökohdat on ne, että minä olin alkoholiongelmainen ja tiesin kyllä hengellistä asioista, kun nuori olin, niin siellä mun kotikylällä oli herätykset, mutta meidän kodin yli meni ne herätykset. Ja minä itse mielessäni päätin, että minä annan nyt seuraavassa tilaisuudessa elämäni Jeesukselle ja nostan käteni, kun ne puhujat sanoivat, että joka haluaa antaa, nostaa kädet ylös. Ja siellä on vihollinen tiesi, isä ja äiti ei päästänyt mua sinne. Eikä ollut ymmärrystä sitten niin paljon, että tuo olisi voinut makuukamarin sängyn viereen mennä palovilleensa ja siihen antaa elämäsi Jeesukselle. Mutta olin niin nuori. Ja sitten se lähti olemaan sinne maailmaan menoon. Ja kävin kouluja sinne alus, että minä 16-vuotiaana lähdin sinne maailmalle ja Pirkon treffasin siellä yhdessä koulussa. Ja pienen aikaa meni hyvin, mutta sitten sai alkoholi taas vallan, että oikeastaan se alkoi siellä hankkia saunailloissa. Niitä oli usein ja tyrkyteltiin ja minä otin ja se, niin kuin sanotaan, että pirvelle jos antaa pikkusormen, niin se vie koko käden. Ja se vei minun koko käden ja tuo oli ne työhommatkin semmoisia, että minä sitten kun pystyin, niin tein, mutta joka päivä oli semmoinen himo siihen kaljaan, että sitä pitää nyt saada taas jostain. Ja koitin keksiä vaikka minkälaisia erukkeita Pirkolle, että pitäisi mennä sen kaverin työvää hommiin ja tiesin, että hänellä on ja tuo kaupassa se salaa olutta osti ja joka päivä oli pää sekaisin. Kolme lasta oli meillä silloin ja 3 vuotta ennen uskoon tuloa, niin yhden ravintolan ees 3 sisarta kertoi Jeesuksesta ja se niin kuin vahvisti sen, että se oli koko sen 3 vuoden ajan oli mun sydämessä, että Jeesus voi auttaa. Ja sitten yhden kerran olin niin huonossa kunnossa, että sammui semmoiseen maantien ojaan ja kun sieltä heräsin, niin tuo oli kamala tuska ja Herra oli antanut kamalan tuskan tuosta perheestä, että minä pilaan niiden elämää. Ja kun minä sieltä ojasta nousin, niin kuului ääni, että tiedätkö sä Heikki, että minä voin sinut pelastaa ja sinua auttaa. Ja minä tiesin, että se on Jeesuksen ääni. Ja menin sitten yhden uskovan miehen luo juttu sille ja sitten mentiin Kuopioon, kun siellä oli yksi tilaisuus, se oli vapun aatto ja sillä reissulla sain antaa elämäni Jeesukselle. Kaikki muuttuu. Oli valtavan kevyt olo, kun sai synnit anteeksi. Sitten minä iltaisella kotiin tuli miehen ja Pirkko oli jo lasten kanssa nukkumassa, mutta minä herätin Pirkko ja sanoin, että uusi isä tuli kotiin, että tuo ja oli jo niin kova evankelista, että sanoin Pirkolle, että jos et sinäkin tee parannusta, niin joudut kadotukseen. Ja tuo Pirkko sanoi, että kenenkään paikka siellä on, mutta onneksi ei ollut kummankaan. Että 4 kuukautta meni, että Pirkko tuli sitten, Herra otti väkevästi kiinni. Ja kyllähän niitä taisteluja oli silloin alussa, kun mulla oli, kun sieltä nousin, niin mulla oli kahvikuppineuroosit ja paniikkihäiriöt ja ihmispelot.
tullut sillä aikaa ja semmoinen arkuus. Ja minä muistan, miten Jeesus vahvisti minua sitten näkyjen ja ilmestysten ja profetioiden kautta. Ja sain nähdä semmoisen ilmestyksen, että Jeesus ilmestyi mulle 3 kertaa. Ja minä olin niin kuin taivaassa monta päivää. Ja Jeesus vakuutti siinä, että tämä Jumalan sana on se ainut, joka puhuttelee ihmisiä. Ja voin minä sen kertoa, se Jeesus, kun luin, oli niin kuin puistossa, luin Raamattua, siellä oli 2 vanhaa tätiä puiston penkillä, ja kun minä luin, niin minä jännitin ja minä takeltelin, ja ne ei kuunnellut mua yhtään, ne jutteli vain naamat vastakkain. Ja sitten kun Jeesus ilmestyi mun vierelle, niin ne alkoi kuunnella hirmu tarkkaan ja minä sain sen voimaa. Ja 3 kertaa kävi näin, että taas kun Jeesus hävisi viereltä, niin voima loppui ja taas ne jutteli omia asioitansa. Ja taas kun Jeesus ilmestyi, niin taas tuli se voima ja ne kuunteli hirmu tarkkaan. Sitten viimeisen kerran, kun Jeesus ilmestyi siihen minun vierelle, niin tuli kirjaimin, että minä olen sinun kanssasi joka hetki ja kaikkien uskovien kanssa. Ja se oli semmoinen vahvistava, joka vahvisti paljon arkaa miestä, joka oli just noussut sieltä. Mutta semmoisen voiman minä sain, että minä niille entisille ryyppikaverille kävin kertomassa Jeesuksesta ja todistamassa. Ja ne kuunteli kyllä hirmu tarkkaan, kun Jeesus oli mun vierellä. Sitten yhden kerran menin sinne, niin se oli semmoinen pajarakennus, missä oli koolla miehiä ja ne oli humalassa ja Seppäkin oli humalassa. Ja minä menin sinne ja sanoin, että nyt jos kerrot siitä Jeesuksesta, niin minä lyön pajavasaralla sua päähän. Ja siitähän mä sitten innostuin. Mä ajattelin, että aloittaa nyt jostain muusta ja sitten viedään siihen. Ja sain kertoa heille taas, eikä tullut pajavasarasta. Ja se Seppä teki vaimonsa kanssa uskon ratkaisu on se Jumala armossaan rikas. Tämmöisen, joku sanoo, että tämmöisen koiran raaron pelasti, niin voin sanoa minäkin. Niin tuo. Vaikka siellä on rillunut ja on pilkannut Jumalaa ja ollut, niin tuo Herra kumminkin otti kiinni ja autti ja löysi sieltä orata tappura pensaasta sen kadonneen lampaan. Ja niin kuin sanoin, että välillä on ollut kovia taisteluja, ahdistuksia, mutta mä oon lohduttanut itseäni, että taisteluissa hengen hedelmässä on sijaa ja ahdistuksessa, niin Jeesus sitoo itsensä niin, että me ei päästä yli, meidän pitää rukoilla. Siinä ahdistuksen aikana, taikka saadaan rukoilla. Että se niin kuin omansa niin kuin hevonen valjastettiin johon kärjien perään, niin samalla valjastaa omansa. Ja sitten se, että höyrylaivois oli se vastalasti siellä pohjalasti. Niin samalla lailla on Jumalan lapsilla. Ja kun nämä pohjalastit on ja ahdistukset tulee, niin kiitetään ja ylistetään Jeesusta. Sillä hän haluaa meidät lähemmän itseänsä rukouksia Raamatun luvun kautta. Tämä on saatu kokea. Ja oli meillä semmoinen, minä kerron vielä, kun Heinäkin
pistettiin seipäälle siihen aikaan ja Saretta lupasi ja me mentiin, minä ja Pirkko sinne seivastelemme. Me polvistuttiin ensimmäisenä pellolle ja sanoi, että herra, pirata meidän pellolta Sari. Koko päivänä ei satanut, naapuripuolella tuli joka puolella vettä ja sitten vasta kun viimeinen seiväs oli valmis, niin sitten alkoi tulla vettä. Ja tämä kävi useamman kerran. Se meni meillä niin tiukalle, että me sitten niin kuin koti siinä joutui konkurssiin, se maatila, mikä se pieni paikka oli, mutta tuo Jeesus antoi semmoisen lupauksen monen kautta ja profetian kautta, että ei kämmenenkään osaa mennä vieraille. Ja niin siinä kävi. Saatiin pitää se. Ja naapurin isäntäkin ihmetteli, kun tuo, mulla oli avoraktoria, kun sitä sen jälkeen, kun en minä pystynyt ostamaan muuta kuin tuommoisia just, jotka olisi vieneet hajottamalle, niin minä ylistin siellä Jeesusta ja joskus menin niin pyhän hengen täyteydestä, että kärjet oli yhdellä seisoin se siellä raktorin päällä. Sitten mä huomasin, että naapuri katsoo sieltä ja naapurin porukat. Sitten ne aina kautta, kun minä vaihdoin usein, niin tuo, että minkähän monen härveli sillä nyt on, niitä oli vanhoja, oikein vanhoja Volvoja ja Intikoita ja mitähän kaikkia niitä oli. Mutta homma pelasi ja sujui ja siitä päästiin päälle. Sitten meille kumminkin, kun se konkurssi oli, niin herra sanoi, että hän antaa teille ja teidän lapsillenne, niin tuo tyytykää alhaisen elämään. Mutta meille jäi joten tänne sydämeen semmoinen pelko, että ei enää menisi samaan tilaan, niin me liian paljon ruvettiin yrittää. Että lehmän luku kasvoi ja raktoria ostettiin ja sitten meille tuli pysähdys. Mutta tuo, se oli Jumalan armoa sekin, että se pysähdys tuli. Minä huomasin, että mitä enempi on tavaraa meillä, en minä tiedä muilla, niin tuo ei niinkään ollut asiaa Jeesukselle. Mutta sitten kun pysähdykset tuli, niin kaikki muuttui, että sitten oli asiaa. Ja heiniä kun seivastettiin, niin meillä oli aina matkaradio mukana ja siellä oli laulukasettia ja puhekasettia ja se oli seipään päässä ja sitten naapuriin tuli vieraita ja ne kysyi, että mitä se tänne kuuluu, niin isäntä sanoi, että ei kuulu kuin virrenveisuuta. Mutta ihana elämä on Jeesuksen kanssa. Minä sanon, että ei mistään hinnasta vaihda sitä. Tuli vaikka minkämoiset vaikeudet ja muut. Ja yleensä vaikeudet on vetämässä just lähemmin Jeesusta, että se on se meidän ainut. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä, hallitsevia maanvaltioita vastaan, pahuuden henkentely vastaan taivaan avaruudessa. Sen tähden ottakaa päälle, niin Jumalan koko sota asu voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarinta ja kaikki suoritettuna pysyä pystyssä. Ajatelkaa, että siinä on se valvominen ja rukoileminen ja niin kuin Jumalan sanamme jalkamme lamppu, niin mitä kirkkaampi se valo on, niin se vähempi me kompostella. Mä oon omassa elämässäni se huomannut. Mutta Jeesus, teitä kaikkia siunatkoon.